Rakon 10. Täällä me gäbäillään asemalle. Kello on ehkä 7:30. Paljon mitään ehtinyt aamulla tehdä, eilen meni vähän pitkäksi. Kannoin tuon kotiin. Näin oikeesti. Sen verran ehti aamulla tehdä, että ehti syödä tosi äkkiä ja vetää vähän vaatetta päälle, katsoa, että kaikki kamat on messissä, vetää perukki päähän ja lähteä kävelemään. Mutta joo, lähdetään kohti Tamperetta. Vinkäällä vaihdetaan autokyytiin. Tönää. Meidän kimppuumme on hyökännyt lauma lapsia. Meillä on pökyjä. Käytiin syömässä. Kello on vähän reilu 2. About. Minun mielestäni päivä on mennyt ihan hyvin. Mitä sanoo Judalla? Hyvin. Muuten paitsi, että kuulin, että Simpan on pettänyt noille. Hyvin nokka. Olin kuulemma mennyt viime Animeconissa naimisiin Jafarin kanssa. En kyllä muista itse tapahtunut. Ja suudellutkin vielä. Siitäkin on kuulemma todisteita, joten... En kyllä ole viime Animeconissa ollut, mutta... Ai tuo. Siis se Kassim. Niin, jatka vaan. Siis talkkaamme täällä ihmisiä jatkuvasti, mutta joo. Iltapäivää jatkuu käyntiin. Sä oot sisällä vieressä. Meillä on täällä muitakin. Tää menee meidän blogiin sitten. Ihan sama mulla on. Niin, nyt on siis sunnuntai. Tultiin justiinsa NCC-karsinnoista. Oli hienoja. Ja esityskysässä oli ihan hiton kova taso. Me höpöteltäis taas yksilön. Miksi me höpötä aina yksilön? Kerro sinä jotain. Sen verran puhuu. Sen esitys oli hieno. Oli suomalainen Kauno hiukseni leviävät. Ush. Ja nyt me venaillaan, että tullaan Johiolta nimmareita. Haluamme Johiosta nimmareita. Revimme hänestä nimmareita. Koska eilinen keikka oli hieno. Siitä otin videoita ja ne on oletettavasti videolla ennen tätä, mutta kumminkin. Ajattelen nyt jotain päivittää. Ehkä sitten illalla uudestaan. En tiedä muistaako tässä välissä päivittää, ellei se juoksentele ympäriinsä, mutta joo. On ollut mukavaa. Puhu. Mitä? Speak! Or I will curse you with my tobacco. With my cigarette. No ei toivottavasti saada ne Johion nimmarit. Hevi. Jos mä en oo tää eilen moshaamassa tällä. Ei omassa tukassa. Ois kyllä onnistunut hyvin paremmin. Ainoa hyöty mikä on pitkästi hiuksista. Kyllä. Joo.